Tänne tuleminen tuo aina nostalgisia muistoja. Tää oli aikoinaan Jerbyn viihtyisin kenttä ja muitakin vaihtoehtoja olisi varmasti ollut, mutta tää kenttä oli ehkä se isoin ja paras kuntoisin ja myös lyhyen pyörämatkan päässä. Täällä lähellä asui muita kavereita myös, kenen kanssa oltiin potkimassa täällä ja tästä kentästä tuli semmonen ehdoton suosikki. Mehän tehtiin mun kaverin kanssa niin, että lähdettiin aamulla fillaroimaan tänne, treenattiin. Varmaan jotain evästä oli mukanakin. Ja sitten jossain vaiheessa kotiin syömään, sitten tänne takaisin joukkojen treeneihin. Ja sitten vielä joukkojen treenien jälkeen jäätiin tänne vielä potkiin. Että periaatteessa koko kesäloma vietettiin niin kuin täällä. Että on tässä koettu paljon. Itse asiassa toi mun vapaapotkuosaaminen, niin mä luulen, että se on tietyllä tapaa lähtenyt täältä näin Jerbyn kentältä. Että ainahan me oltiin täällä, varsinkin kesälomat. Täällähän oli aina silloin paljon pelaajia harjoittelemassa omalla ajalla. Mutta minä sitten ja sit mun hyvä kaveri, me sitten pelattiin täällä semmoista tietynlaista vaparipeliä, jolloin harjoiteltiin niinku just potkuja. Ja eihän sitä silloin tietoisesti ajatellut, että okei, musta tulee nyt niinku 10-15 vuoden päästä vapaapotkuspesialisti, vaan silloin se oli vaan kiva peli, että sai vähän kilpailua siinä. Ja nykyään kun näkee nuoret, kun ne on potkimassa niin kuin omalla ajalla joukkuetreenien ulkopuolella, niin sitten on paljon niin kuin, treenataan just niin kuin riplaamista ja pallo pidetään ilmassa tai tämmöistä. Niissä mun on aina ollut aika huono, mutta noin vapaapotkut on ollut mun semmoinen juttu aina. Ja sitten on panostanut vielä enemmän niihin ja harjoitellut sit niin kuin läpi uran niitä. Et se on jotain spesiaalia mulle ne vaparit. Täällä on Jerbyn kentällä maalit tältä syksyltä viety sivuun ja lukkoon, ettei pysty tänään treenaamaan vapareita. Että siirrytään stadionille. No mä sanoisin, että hyvä vapaapotku se lähtee siitä, että se osuu maalia kohti. Et senkin mä oon ehkä oivaltanut aika myöhään itse asiassa uralla, että ei sen aina tarvii mennä just sinne yläkulmaan, vaan tärkein on se, että se menee maalia kohti, koska silloin sä ikään kuin annat sille mahdollisuuden. Että jos sä et osu maalipuiden väliin, niin sittenhän ei ole mitään mahkoa, että siitä tulee maali, vaikka kuinka hienosti se leijaisi tai kiertäisi tai näin. Mun vaparit joo, niin niistä on tullut tietysti uran aikana aika montakin osumaa ja luulen, että parhaimpana kautena niin mä tein 8 maalia vapaapotkuista, niin kaikki kilpailut mukaan lukien, ja se on jonkunlainen ennätys. Se, mitä mä luulen, että niissä on erikoista, on se, että mä tiedän just, mikä on tullut kokemuksesta, se, että mä tiedän, mitä juttuja katsoo, mä tiedän, mitä, jos maalivahti seisoo tietyllä tavalla, niin mitä mä niin kuin yritän ajatella, että mitä maalivahti ajattelee. Sitten semmoinenkin pikku detalji, että mä yritän aina visualisoida päässä, että miten se pallon lentorata, että tasan tarkkaan, että mistä kohtaa se menee muurin ohitte tai mistä kohtaa se menee maaliin ja näin. Että se visualisoiminen on myös niin kuin tärkeä aspekti. Tämä Jerbyn kenttä on muuttunut aika paljon niiltä ajoilta, kun itse on potkinut täällä ja pelannut. Tänne on rakennettu tämmöiset hienot aidat kentän ympärille, että pallot ei karkaile samalla tavalla kuin silloin. Et silloin joutui kyllä ihan metsistä ja ojista hakemaan aina. Mutta muuten täällä niinku moni asia on samanlainen, että tulee nostalgiset fiilikset, kun tänne tulee takaisin. Tästä aidasta vielä semmoinen hauska juttu, että kerran kun me pelattiin Vaasa Football Cupin peli tässä ja ei ollut aitoja ja mun joukkue oli häviöllä ja pallo meni tänne ojaan ja mä päätin, että nyt äkkiä pitää saada pallo takas peliin, niin juoksin tosta näin samaa vauhtia ja hyppäsin suoraan tonne ojaan ja housuja myöten, shortseja myöten kastuin, mutta äkkiä sain sen pallon peliin sieltä, että
peli saatiin jatkuvaan nopeasti, niin se oli semmoinen, vähän semmoinen tahtojuttu siinä. No on erittäin tärkeää, että näitä kenttiä löytyy niin kuin ympäri kaupunkia ja kaupungin osia. Että se, että kentällä pitäisi olla helppo tulla. Että lapset ja nuoret, jotka haluaa treenata omalla ajalla, semmoiset, jotka ei pelaa missään joukkueissa, semmoiset, jotka haluaa treenaa joukkuetreenien lisäksi jossain, tai niin kuin ekstra treeniä, niin pitää olla vaan helppo tulla ja helppo päästä sinne pelaamaan. Et se on mun mielestä se tärkeä, ja sehän tarkoittaa, että niitä pitäisi olla niin kuin suht tiheesti, että siellä sun täällä näitä kenttiä sijoiteltu strategisesti sillä, että kaikilla lapsilla ja nuorilla, ketä haluaa harrastaa, niin on siihen hyvä mahdollisuus. Ja musta tuntuu, että Vaasassa on tällä hetkellä hyvä tilanne ja toivottavasti kenttiä tulisi jatkossa vielä lisää. Tääkin kenttä, niin eihän tää nytkään ole niinku missään valioliiga kunnossa, mutta ei sen tarvikaan olla. Että tää on silloin kelvannut meille aivan loistavasti ja kelpaa varmasti tämän päivän nuorille myös tosi hyvin. Että hieno nurmi ja vaikka on jonkun verran kuoppia, niin ei se haittaa, se opettaa vaan. Ja kentälle on helppo mennä ja kentälle saa aina mennä, niin ne on niitä tärkeitä juttuja. Tänne on joskus kiva tulla myös katsoa, että täällä pelataan junioripelejä, täällä pelataan alasarjapelejä, alempien sarjojen pelejä. Ja tänne on kiva tulla katsomaan ja muistella niitä aikoja, kun itsekin täällä kävi joka päivä.